Ciao ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan tosiaan vähän Skywarsia Enderman Kitillä ja Packillä Summer 16x by Latency. Ja joo. Tässä näkyy pieniä yhtenäisyyksiä mun 16x Packiin, koska sehän oli mashuppi. Ja mä epäilen hyvin paljon, että se on tästä Packista tehty ja tälleen, mutta who knows, ja sitä aletaan. Mutta joo. Voisin ottaa nää tästä ja heittää tonne ensin beep pois. Don't hate me. Please, I'm just a boy. I'm not a man even. Motherfuck. Bye, bitch. Garbage. I hate you too, bitch. Good fight. Tai ihan sama. Mä missasin se PR, mutta onneksi mä missasin enkä pudonnut sen takia. Tossa on kypärä ja miekkö, jota mentä. Itse asiassa mä tarvin sen miakon. Bye bitch. Okei, mun loppu. Blokit ei loppu. Katsotaan, ettei mistä en tukketa. Täällä on 6 pelaajaa tällaisena. Jostain tulee joku. Sieltä. No mut joo, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Mä en tiedä miksi te ette tykkäis. Koska te vihatte mun... Mä näin, että siitä tuli joku jotain. Mä lähdin vaan. Tai kuulin. Tai tunsin. Nice try. Se oli oikeastaan ihan hyvä yritys cleanat. Meillä oli pieni intensiivinen fightin terus siinä. Ouch. Voisin ottaa jonkun tyyppistä hiilinkiä itselleni täältä jostain, jos mä löytäisin. Ja se tulee. I hate you. Yes! GG! Joo, kiitos kun katsoit tätä ekan matsiin. Toivottavasti tykkäsitte. Me palataan toisen matsin pariin. Joo, tervetuloa uudelleen tän saman matsin pariin. Me pelataan tosiaan Latencyn Rose Cold Packille. Joo. Millainen teidän päivät on mennyt? Mulla meni ihan semi hyvin jopa jo, niin kuin, vaikka heräsin vasta vähän aika sitten. Mutta siis, joo. Oh my god, mä oon Timu fulli. Voisi ottaa jonkunlaista suojausta näihin. Semmosia kondomeja laitetaan näitten päälle. Joo, tosi hyvä idea. THM Shop Herver Purr. Joo, mä voisin ottaa täältä chestin. Siellä ei mitään. Käydä kattoo näitten fightia. Siellä ei mitään erikoista. Age Pixel. Joo. Age Pixel. Uudelleen tu. Hyvä. Mulla oli mennä strana. Oli. La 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 la
Lällällällällä, tosta Bovi vaan. Jaa, tää on häkkäri. Ehkä nää molemmat on. En kato damagea nopeasti. En tiedä. On tää häkkäri. YOLO. Holy poop. Selvis. Just. Mut siis tolleen tätäkin tää ainakin kannattaa käyttää. Okei. Okay. No kiitos kun katsoit tätä videoa, niin toivottavasti tykkäsitte. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä tuli, mutta nyt en kerke kuvaa yhtä enempää. Mulla on vähän menoja, tämän pitää renderöidäkin nopeasti, joten ei mulla muuta. Seuraava videosta, se olisi ciao.